Hei, opeta. Opeta. Pidä kiinni! Pidä kiinni! Jooseppi. Nyt pitää Annika kattoo sisälle. Nyt se katto ulos. Tai päästä kääntää sitä sisälle. Hyvä. Nyt on. Kattoo sisälle. Kyynärpät koppuun. Nuija laukka. Joo, se olisi muuten ollut, mutta se yritti nostaa väärää laukkaa. Leili tulee tänne. Mennäänkö syllä? Onko syllä? Annika. Yksi onnistunut Annika kävellä. Anna olla, ei saa ottaa sylle. Se tulisi ihan laukkaa vähän. Tulee itse sylle. Noin. Pitää olla vähän aktiivisempi se nosto. Nyt tuli Annikallakin huono nosto. Teetpä yksi kerta vielä. On nyt hyvä harjoitella. Pitää olla sitä laukkaa. Muista Annika asetus.
tää on paljon mestää. No. Tää kyynärpäät on hyvin. Muut oli hyvä. Taas käyntiin ja nosta tuolleen. Sä pääset taas jäämään laukkuun. No ja Annika taakse. Hyvin menneen, kun et vaan anna oikoa sitä tietä. Selkä suorana. Nyt lähtee kädet taas, Annika, mihin sattuu. Muista jatkaa vaan. Nosta vaan ylös. Pitää opetella kans, että voi vaan jatkaa sitä hyvää. Kyynärpäät. Joo, sit voi jatkaa. Sitten otat Annika kerran käyntiin ja vielä yhden laukan noston. Hyvä, se on koko ajan parempi. Oikaisee paljon vähemmän. Parempi laukka. Täytä raikkamarkkia. Vielä. Sitten muista sen tuntuman. Aukastakin. Joo, sillä suussa on vähän jotain. Jos tyhjästä. Noin, se oli ravin kautta, mutta muuten hyvä nosto. Ei oikassu. Kumpikin ottaa raviin. Miettii tiet ja ravi. Ja rava. Hyvä Annika, mieti tiet. Se on sun isoin ongelma. Se kyllä liikkuu. Nyt menee lujaa. Ei pysty menemään näin isosta ravista. Hyvä. Hyvä Annika. Seuraavalta kerrokselta Annika jatkaa suoraan siihen ja voi jatkaa siitä harjoitusravista. Ja mietitte edelleen, ettei ne oikase. Sitten tullaan Annika Vähän aikaa, et sä sieltä tipaa. Voi. Et sitten anna sen pukittaa mun päälle. Se kuvaa mun jalkaa. Ui, Ui jee. pelottaa. Mulle tulee kameraa. No niin nopea. Se on kun leopardi, joka hyökkää seuraa. Ei haittaa mua. Se on kuin leopardi, joka sinua seuraa. Ravaa. Oota. Ravaa kohta. Ei vielä. Mä oon en ravaa. Ravaa. Vähän matkaa, mä otan videota.
Häh? No, en mä uskalla kovin lähellä olla. Täältä tulisi oikein hyvä video, kun se pukittais. Haluat? Johonkin kohtaan sä voit lentää. Tänne sä voit lentää. Ravva nyt. Ravvaa. Vähän aikaa. Vähän aikaa, et sä sieltä tipaa. Voi! Voi! Mä otan videota varmaan. Jos mä siitä taluta loppuun. Älä taluta. Ihan oikeesti, kun se ei saa ottaa sitä periksi. Annika, se oikeesti saa periksi. Et tuu. Haluatko sä käydä loppuun? No en halua, mutta Saat oikeesti. en saa. En mäkään, mutta oikeesti Annika, jos sä vaan kävelet. Niin. Kun sä annat sille periksi, se pukittaa sulle joka maastolenkillä sitten. Ammari pysähdy. No niin. Se pukittaa aina, jos menee yksin maastoon. Sitä se ei pidä. Tuli ainakin videolle. Nyt hajutaan. Ota mä tuon sinne eteen. Tää olla noin rauhoittajaa. Se pukittaa aina just oikein. Samperi jaskaponi. No oikeesti se myrsky on ihan samanlainen. Mut se vaan veti joka laukannosta se hirveitä rodeoita. Just niinkö tommosia tai vielä isompiakin myrskyn koossa. Ja sitten siinä lopussa se veti vielä isomman rodeon. Siis se oli ihan järkyttävän kokoinen. Se hyppäsi eka pystyyn, sitten se hyppäsi tasajalkaan ilman ja sitten pukitti ja hyppäsi pystyyn ja pukitti siellä. Äänihuosteita. Siitä ainakin sieltä sun tipuisit. Mä tiesin! Tiesin! Katsokaa noista laittaa. Mä arvasin, että se pukittaa. Mä arvasin niin tyhmä, että se on muuten kuin mä en. Hyi Sammeriset, nyt teette vähän ravaa. Se on ihan järkyttävän kokoinen, mutta olisinpa mä saanut sivusta sen videolla. Kun se oli takkaanpäin, niin se oli huono. Sitten kun se kamera tärisi niin paljon. Ai nyt niin hyvin kaljossa. Niinpä. Ne kiltäsevät. Sä et varmaan noustaan. Tästä sä näet. Oi Riksu. Jooseppihan näyttää ihan hevoselta. Jooseppihan näyttää ihan hevoselta. Ennen se oli vaan pikku laama. Pikku laama. Jooseppi näyttää jo ihan hevoselta. Riksu. Riksu.